No, 12 pelaajaa valitaan sitten elokuun MM-kisoihin Pajulahdessa tapahtuviin kisoihin, on tulossa 30 maata. Ja me ollaan aloitettu siitä, että meillä on yli 40 pelaajaa tuossa. No joo, siis kyllä me voidaan sanoa, että Miro Kadmiri on varmasti joukkueessa, koska hän on ollut tuossa meidän pelirakentaja hommassa se keskeinen hahmo ja on kokenut pelaaja. Ja siihen päälle sitten tulee varmasti muutamia kokeneet pelaajia, jotka on ollut nyt esimerkiksi 21 Israelissa MM-kisoissa ja sitten nyt 23 Irlannissa EM-kisoissa. Mutta kyllä tällainen avoin kilpailutilanne on käynnissä. Se on siis sellaiset terveiset kaikille koville urheilijoille, eli tämä on urheilijan peli. Lippupallo on sellainen laji, jonka pystyy omaksuun hyvin aikuisena. Ja jos on niin kuin ambitio ottaa vaikkapa toinen kova urheiluura, niin ei muuta kuin mukaan lippupalloon. Siinä on aika paljonkin eroavaisuuksia, vaikka ei alussa ehkä uskoisi, mutta se ensinnäkin, jos sä oot niin jenkkifyrys-pelaaja, sun motoriikka, lihasmuisto tottunut tietynlaiseen juoksemiseen pallon kanssa, niin se pitää unohtaa tässä lippupallossa kokonaan. Mä veikkaan, mun vahvuus on aina ollut toi niin jenkkifyrys-puoli, mä oon tosi vikkelä, niin ehkä se korostuu tässä vielä enemmän tässä lippupallossa. Ideana on just se, että liikuttaa sitä lippua paikasta toiseen ja eri korkeudelle, että tekee sitä niin vaikeasti liputettavan. Kyllä me voittamaan me lähdetään tietenkin. Kyllä mä tiedän, että jos me saadaan ykkösäijät mukaan, niin meillä on oikeasti semmoinen joukko, että me voidaan haastaa ihan noita kärkimaita. No totta kai paljon videoita tuli katsottua ja opiskeltua sitä kautta, mutta aika lähelle sitä, mitä odottikin, että niin kuin amerikkalaisen jalkapallon variaatio ilman kontakteja. Nopea pelihän tämä on, eli nopeutta, räjähtävyyttä, tarvii tähän nopeita suunnanmuutoksia, niin sille linjalle lähti siitä. Jos kutsutaan, niin tulen jatkossakin. Et niin kauan kuin tänne on hauska tulla, niin totta kai sitä mielellään ajoita ja pääsi vähän reenaamaan myös pallon heittämistä eikä pelkästään kiinni ottamista. Ja paljon uusia taitoja, mitä pitäisi opetella. Joo, tosi hyvä ryhmä ja tänne on niin kuin täysin lajin ulkopuoleltakin ollut helppo tulla. Kesällä on MM-kisat Pajulahdessa, niin tulkaa katselemaan. Pääsee lajiin vähän sisään ja sitten kun olympialaiset tulee ja Suomi jos pääsee sinne, niin on ainakin laji hallussa.